Hyväkin strategia kaatuu helposti vääränlaiseen inhimilliseen käyttäytymiseen. Tämä sarja kertoo oppeja näistä. Strategian pitää kääntää suuntaa. Uuden ja vanhan suunnan eroa kutsumme alfa-kulmaksi, mutta miksi niin moni strategia epäonnistuu suunnan reivauksessa? Syitä on tietenkin useita. Kulttuurissa voi olla bugeja, jotka tehokkaasti estävät uusiutumisen. Kun ne saadaan näkyviksi, syntyy heti parannusta. Tee näin. Selvitä ensin todelliset arvonne. Viralliset arvot ovat usein tavoitteita. Lyhytkin kysely kertoo jo paljon. Toisessa kyselyssä tunnista arvojen lantin varjopuoli, eli estääkö se uusiutumista. Arvojen varjopuoli on harmittavan tehokas jarru strategian toteutumiselle. Lisää kompastuskivistä seuraavassa.